Elikkä nyt en pelata Happy Feelsia ja pitäis valita joku kenttä. Kokeillaan vaikka Wipeoutia. Ensiksi Wipeout. Valitaan sinne vaikka toi vanha ukko pyörätuolissa. Se ei mennyt läpi ja otetaan vaikka toi traktorimies tai otetaan tuo joulupukki. Äläpäs nyt pakko housella, kun ei sitä ikinä tiedä miten riinen se kuuluu. Otetaan vaikka tää ja pää täältä. Ei, kohta se tippuu, eli pannaan vaikka zetaa. Ei pääse nää. Otetaan vaikka sitten kokeillaan tota mummoa tuolta. Mutta se menikin aika lujasti. Ei. Katsotaan mitä käy. Nyt mummo tippuu aitaan. Taisi tehdä pyörätuoli sinne. Otetaan vaikka sitten tuo helikopteri. Auttakaa, help me! No ei mummoa auta kukaan. Otetaan vaikka toi polkupyöräilijä. Oi. Hurraa! Sinne jäi. Ai, Perinen on kuolema. Kyllä vaikka tätä sitten. Oho, ei pidä panna setaa. Oi. Otetaan vaikka taas toi mummo, katsotaan miten taas. Sinne menee maitoa, chili, limppria, kaikki. Ja makkaraa menee ja sitten patonki ja kaikki sellaista. Oho, näppäs pankista.
Oi, tuosta asennosta ei päästä mihinkään. Elikkä sitten pitää vaihtaa tasoa. Aha, mitä me tänne mentiin, pitäis mennäpäs tällä sitten. Kuulemmas tällä vielä sitten, niin. Oi, sinne meni. Oi, vielä. Tässä jää päätä. Voin sanoa, että verinen on kuolema. Sitten vaikka Spirit Pringle. Joku ihmeinen Pringle. Koitetaan vaikka tätäkin. Ja nyt mennään tästä näin ja... Se kuoli sitten. Istupas alas nyt. Ai. Helpi! Nyt sitten voi avata vaikka kenttä, kun nää vaikka. Tuossa eli se parta ja koukko ja... Ottaa vaikka Chain Franctity tuosta. Tällä pikku prutkpyöräillä. Vai onko sitä prutku, mutta en tiedä. Ihan samaa kuin... Oh, my leg! Ai joo, Trutsi oli sellainen vähän apuhenki siinä, että voipa vahtaa koettua. Kas nyt päästäis tällä läpi tänne. Me ei tarvittais enempää sitten tehdä. Oh, my leg! Kalatses. Ai, puukko meni, vai mikä terävä se olikaan selkä. Kokeillaanpas tuolla kenguru tollasella, niin jos sillä vaikka kokeilta saa tää läpi. Ensi kerralla sitten tulee Happy Seals 6. Eli siis taso 6. Ja tämä video päättyy tähän.